nappi lähti päälle. Kaappi lähti käyntiin. Sitä pitäisi vielä vähän rakennella. Sitten katsotaan, mitä sieltä saapuu. Ilmeisesti tavaraa saapuu riittävästi. Kumpaa mennen tullen saapuu. Se oli tavara, juna mennä siinä ja... Ja matkustajia vietiin Kouvolasta Lahteen. Niin se vaan ihmiset menee. Semmosta vietiin. Ehtisinköhän mä vielä iltakahvit keittelen. Kyllä mä varmaan iltakahvit vielä keittelen. Se olisi maanantai. Oikein ihanaa viikon alkua kaikille. Kiitos toivotuksista. Plus kolmonen on täällä lämpötila ja hyvin pärjätään. Ota tuosta porsaan rosvofilettä. Helsingin kauppiainen. Kummallinen hinnasto muuten täällä, nää ihan ihmeellinen hinnasto. Tää on varmaan se lainlaatijan nyt se toive, että tällaisella kelillä suola on tossa. Tuulilasissa ja näkyvyys on oikein hyvä. Kyllähän tän näkee, että tiehän tässä menee, mutta onhan tää nyt vähän tällainen. Hyvin näkee, ei muuta kuin turvallisia kilometrejä suolatulla tiellä. Jeesus sentään tätä ihmisten idiotismia. Pääasia, että pitoa on, mutta eihän se tarvi mitään nähdä minnekään. Ei varmaan tarpeellista ole. Hyvä, että on pitoa. Tärkeetä ei ole, että näkee. Jos tätä ei oikeasti suolattaa sitä tietä, niin tää näkisi paljon paremmin. Mutta ihan miten vaan. Tuli muuten raikas ja ravitseva tuoksu tuolta Kujalan suunnasta. Ja näähän tykkää varmaan tuossa karistossa tuosta tuoksusta. Ihan hyvä, että niitä vituttaa niitä rikkaita joku asia. Te ketkä just ootte kortin saanut, niin seuratkaa valkoista viivaa tällaisissa tapauksissa, missä ei oikein kunnolla näy, missä tie menee turvallisempaa ajoa. Mä en nyt oikein tiedä, että... Ja Ylellekin on näköjään tullut toi asemilta kuuluu vähän eri aikaa, kun vaihto nimittäin kanavaa, mä oon tässä Tirran kulmalla ja hyvinhän toi... Muistan kyllä lapsena, mä Ylen aikaista kuuntelin, en mikään lapsi silloin. 80-luvulla kuuntelin Ylen aikaista. Täällä hyvin kuuluu. Mut tää vaihtelee täällä nyt. Mä en tee yhtään mitään. Katsotaan kun kohta ajellaan, niin varmaan viskaako. No niin, nythän se vaihto sen Yle Lahden siihen puuttuu. Tällaista se on. Tää RDS. Mä en oikein keksinyt, miten mä saan sen ominaisuuden pois. Tulee ihan helvetin ärsyttävää. Niin, mä pidän yleensä tossa N-llä, kun mä seison liikennevaloissa. Mä oletan, että se vie vähemmän tyhjäkäynnillä dieseliä, kun se on siinä N-llä. Jos mulla on siellä D päällä, niin mä oon havainnoinut, että tää auto pyrkii eteenpäin. Varmaan moni muukin on sellaisen havainnoinut. Ja nyt jos mä jarrulla pidän sitä paikallaan, niin sehän tarkoittaa käsitykseni suomen kielellä sitä, että siihen tulee kitkaa. Ja kitkahan tarkoittaa sitten sitä kulutusta ja sitä mä nyt sitten en tiedä kuinka paljon mä tolla hommalla oikeesti säästän, koska periaatteessahan mä kulutan siinä vaiheella laatikkoa ja vipua. En mä tiedä, kertokoon viisaammat. Näytäs nyt, kyllä on nätin näköinen. Mistä minne? Siinä on nyt 106,7 MHz plus miinus 8,437. No miksi siinä on kolme monttua? Niin siellä on ne kerrannaiset.
Eikö? Siellä on jotain, mitä siellä on? Eikö se ole harmoni? Siinä on 109 nurkilla. Siinä on se 106 ja sitten alapuolella on vielä 105. Miten siellä voi olla? Ei siellä pitäisi periaatteessa. Ei pitäisi oikein olla suoraan. Niin. Mutta siitä se näyttää. Mutta taas hieno mittari. Mistä mä saan tällaisen AA-tonnin? Vaikkapa... Onko tämä niinku vähän niin kuin patteri jostasta? A on vähän sellainen toinenlainen malli. AA ja AAA. Kolme A-ta, joo. Niin. Ja sitten AA-kerho. Joo, sekin kerho vielä. Joo, mutta tämä on syvin. Toi on muuten syvempi toi yksi. Niin on. No, mutta ei noista tarvitse hirveämmin välittää, kunhan se menee sillä nimellisellä ulos olkoon. Semmoinen mittari se. Ja tämmöinen hauska pönttö. Kato taas, mitä siellä nyt tapahtuu. Sama laulu. Sama laulu siellä on, joo. Mutta mennään tuonne SVR-puolelle. Kato taas, mitä se antaa. No se antaa sen 1,5. No. Se on ihan... Jos ei ole vähän liikkunut. Mutta jos se on ihan poisin, tapahtuuko jotain? Mäpä siirrän vähän taajuutta. Niin. Joo. Tää on ihan oikeesti, tää on sikatarkka virittää, niin kuin näette, näin lyhkäisellä kytkentälenkellä. Niin toi olisi todella hyvä, melkein ykkönen. 1,1 käytännössä. Joo, jos mä... Joo. Ehkä me yritetään jollain naputella. Tännehän pääsee helposti silleen, että kun sä otat ylemmäs ja naputat varovasti sit sisään, niin sä voit sen hissunkin sun saada oikeaan kohtaan. Sitten kun se menee ohi, niin sit sä joudut uudestaan tekemään sen saman laulun. Jos sä Joo, nythän se on niinku just eikä melkein. Kattokaa ihmiset, kun on kaunista. Joo, kauniilta näyttää. Sinne mahtuu hyvin. Sinne mahtuu Pasin ölinää. Se jää siihen nyt oottelemaan parempia päiviä. Tää on kyllä ihan hyvä, että säästetään sähköä tossa. Ei täällä tarvi mun mielestä valojen palaa. Tää on ihan hyvä systeemi tämä. Tää on ihan hyvä systeemi tämä, että No tässä se nyt pilattiin sit se sähkön säästö. Ei täällä tarvis mitään kalliita paloja palaa. Kylmäks vaan kaikki katuvalot. Kansalaiset, hyvä näkö kuuluu ihan kaikille. Sitä minä täältä olen tulossa hakemaan. Sitä näköä, tiedättekö? Kattokaas nyt ihmiset, kun tää näkö muuttuu kertaheitolla paremmaksi. Kattokaa vaikka... Hei! Onko se tämän näköinen jätkä? Ihan oikeesti, tää on niinku heti läksiäisistä näyttää paremmalta. Hei, hyvä ulkonäkö kuuluu ihan kaikille, halvalla. Ei tarvi muuten siristellä, näkyy ihan oikeesti tosi. Eihän näin kirkkaasti voi näkyä missään. Siis, älkää toi Kela kairaa tee takaa aukkoa, oikeesti. Käyttäkää näitä parempia palveluita, jos vaan mitenkään mahdollista. Ihan eri maailma. Mä en ois muuten nähnyt tätä jalankulkijaakaan ennen mä ois saanut optikulta uusia laseja. Nyt kun on uudet lasit, niin näkee ihan erilaisia asioita täältä maailmasta. Esimerkiksi, että Heliopolis on kiinni, ei pääse syömään. Tai että on satanut lunta, tai ylipäätään, että on talvi. Talvi on tullut tänne, se näkyy. Toi on oikeesti hei vaarallista. Noin Nissanin Kela-lasit. Noilla vaan ei yksinkertaisesti
näe mitään. Paskaa käteen. Mä voin kertoa, että ne maksaa 40. Kela maksaa 40 euroa niistä linsseistä. Ja tota, se on ihan alinta roskaa, mitä voi niinku ihmisille työntää. Ja tällainen perustelee sen hommansa sit silleen, että joo, kyllä me hoidaan. Kyllähän niillä nyt mitään näkee, mutta jos ne aiheuttaa päänsärkyä, niin ei se oikeesti oikein ole. Mut joo, mä tein tän homman silleen, että Kela sen maksoi. Ei kyllä sillä nimikkeellä, mut Kelasta toi raha nyhdettiin. Ja tota, sieltä se nyhdettiin ja kiitos Kelalle siitä, että tota, annoitte rahea. Se on vaan hoidettava se. En mä aikaisemmin ole noita matkakuluja kirjoitellut noin ahkerasti, mutta nyt mä kirjoittan. Tänäänkin kävin sairaalassa ja akuutissa ja sitten mä kävin erikseen terveyskeskuksessa. Sehän se onkin hauska laitos taas. Kyllä mä yritän ne Kelan piikkiin saada nekin pyörimään, koska se lukee laissa, että näin on mahdollista tehdä. Ja kun kerran niin on mahdollista tehdä, niin silloin yritetään hommata silmälasit niillä mahdollisuuksilla, mitä Kela meille, tai eihän Kela sua yhtään mitään. Siellähän on tää Monika Jalonen, mikä pistää kaikkea Anttiin. Sehän on sitä mieltä, että ihmiset vois kuolla pois. Ja eduskuntahan sen määrittelee, ja jos kerran eduskunta määrittelee, niin silloin niitä hyödynnellään. En mä tiedä, tuleeko tänään. Kävi semmonen homma, mun mielestä se ei ole mun ongelma. Mä olin yhteydessä sädeosastoon ensin näistä vaivoista. Ja sitten sieltä sanottiin, että meidän akuutista sanottiin mulle, että miksi tää tarkennattais? Tääkin on ihan paskaa käteen tää homma. Akuutista sanottiin, että me TK-hon. No mä menin TK-hon ja siellä mä oon käynyt tänään 2 kertaa. Siis ensinkään, se ei liittynyt mun sairaudenhoitoon. Tai liittyy se silleen, että mä kävin hakemaan kusipurkin. Käytyy katsoa, kun sekin on, pitää aamulla toimittaa se. Et huomenna on sit taas TK-matka. Kyllä tässä nyt näitä terveydenhuoltojuttuja vaan ikävä kyllä tulee. Ja harmittaa vaan suuresti, ettei ole mitään Lapin yliopistolliseen keskussairaalaan matkaa. Siitä tippuisi ihan kivat sellaiset kilometrikorvaukset, että se jo kannattaisi lähteä itse ajamaan. Ja niihinhän ei ole kai muutosta tulos, mutta nyt vuodenvaihteessa tuli taas se 300 omavastuu, vuosiomavastuu, että se joutuu törräämään itse nyt näitä juttuja, mutta Kela-lasit sieltä sai nyt sitten nyhdettyä tuolla matkustamistekniikalla, tai omat paremmat silmälasit. Että en mä tiedä, ketä tää palvelee, tää tällainen järjestelmä. Kai se palvelee sellaisia, ketkä osaa lukea tuota lakikirjaa. En mäkään sitä nyt hirveän hyvin osaa lukea, mutta osaamme jotain lukea. Mennään tällä. Jonkun mielestä tää on hirveetä nyhtämistä yhteiskunnan varojen väärinkäyttämistä, mutta se lukee siellä eduskunnan asetuksissa ja mun mielestä se ei ole yhtään mitään nyhtämistä ottaa huomioon tämän nykyaikaisen ja viime vuosikymmenten tilanteen, että miten tällaisiin tilanteisiin on jouduttu, niin ei ole yhtään väärin ottaa sellaisia varoja, mitkä sinulle itsellesi kuuluu. Nyt on ulkonäköä ja näköä, niin kuin näette. Lääkärissä. Otti sydämestä ja hengästyttää ja huohotuttaa vähän sen, että onkohan tässä jo lähtö lähellä. Tiesi mitään. Kyllä tää tästä. Kaikki menee just niin kuin pitääkin. Mutta sydän vilmi otettiin. Niin mukamas ei niin kuin ole mitään siinä. Ja ei mitään ole siellä näy. Nyt täytyy lähteä verikokeisiin sitten vielä, että selvitetään toi juttu. Eikä ole sitten
ehtoota vaan. Eikä ole mitään verenpaineesta kysymys, mutta insuliini menee ihan helvetisti. Että onko se toi lääke sitten, mikä sen tekee, missä se on toi noin? No, mistä mä nyt pääsen sen ottaa? Se on tää, jos se on. Siinä ei nyt sitä näy, kun joutuu ihan älyttömästi laittamaan insuliiniin. Ja toinen käsi on puutunut. Tää käsi on niin kuin sellainen puutunut. Ja yksi yö mä heräsin silleen siihen, että ihan kuin olisi sellainen tuli palannut tuolla kädessä. Ja sitten kun mä siirsin sitä, niin sitten se loppui. Ja sitten kun mä rupesin uudestaan köllöttelemään, niin taas tuli sellainen tulen poltto tänne. Että onko tämä nyt sitten joku helvetin tuli vai mikä tässä nyt sitten kiiras tuli polttaa. Mutta se on ollut vaan nyt yhden kerran. Viikaten mies on tuossa takana. Mahdollisesti. Mutta niin tai näin, niin täytyy sanoa, että aika siis silleen, jos ajattelee, että aika hyvin on toi elämä mennyt. Mä en ole hirveästi oravan pyörässä tarvinnut juosta. Mä oon pystynyt tekemään oikeasti aika paljon omia juttuja. Toki siinä on ollut kyllä, raha on tietysti ollut rajoitteena, mutta sitten taas jos olisi ollut niin kuin silleen oravan pyörässä pyörimässä, niin sitten olisi ollut enemmän rahaa, mutta sitten ei olisi ollut aikaa tehdä oikein mitään. Et valitse siitä nyt sitten, mikä on hyvempi, molempi, parempi. Sekin on mun mielestä vähän mielenkiintoinen juttu. Nämä, mitkä pyörii tuon oravan pyörässä, niin ne ei kerkeä tekemään niitä hommia, mitä ne haluaisi tehdä. Sitten ne, ketkä ei pyöri oravan pyörässä, niin niille ei sitten ole taas rahaa tehdä sitä kaikkea asiaa. Ja siitä mä haluan teitä kiittää kaikkia, ketkä olette niin kuin auttanut. Mä en olisi ikinä ilman teitä saanut mitenkään niin kuin tällaista systeemiä rakennettua. Et kiitos siitä teille kaikille. Terve vaan, Riikka. Mä oon käynyt tänään lääkärissä ja se oli kyllä virolainen. Se kysyi multa, että juoksetko päivittäin 20 kilometriä. Mä totesin silleen, että en mä nyt ihan sellaista matkaa kyllä kävelekään. Sitten se korjasi, että 200 metriä. Ja se oli virolainen naislääkäri, mitenkä naisia nyt halveeraamatta, mutta onhan toi nyt vähän sitten tietysti, kyllä toi tietynlaista ennakkoluuloa herättää, että siellä on murteella puhuva lääkäri. En mä sitä epäile, etteikö osaisi hommia, mutta jotenkin tuntuu vaan välillä siltä, että jos se ei ihan kieli taivu, mutta ehkä ne tietää, kyllä se lähettäjä laittoi mulle verikokeisiin ja täytyy sydänfilmi otettiin ja tämä verenpainehommeli, mutta niin kuin tässä näkyy, niin tästä on tätä elintasopaskaa tähän tullut ihan liikaa, että mutta ei se kyllä tällaisilla, niin selvispä muuten tänään semmoinen juttu, että noi podarit vetää kuulemma insuliinia. Ei tietenkään mitään isoja satseja, mutta sellaisia pieniä satseja, kun sehän on hormoni. Ja sehän tekee kudosta. Niin nyt kun mulla on noi annokset tollaiset, kyllä tässä nyt pitäisi jotain keksiä, että millä tämän painon saisi tippumaan.
Mutta niin kauan kuin tämä on nyt ikuinen kierre tässä, kun on tuo hormonipaskalääkitys tuota syöpää vastaan. Ja sitten toi insuliini on noita verensokereita vastaan ja rasittaa ei saa. Niin hautaahan tämä oikeasti tässä ennemmin tai myöhemmin vie. Et en tiedä sitten, kun rahaa ei ole mihinkään hoitoihin, niin en sitten tiedä, että missä mennään, mutta tällaista tämä hei nyt on. Ja sitten aika väsynyt on ollut, että ei ole silleen niin kuin ihan hirveästi niin kuin jaksanut. Pakolliset jutut on jaksettu kyllä tehdä, että kyllä tässä niin kuin homma pyörii vielä niin kuin ihan normaaliin tahtiin, mutta tuntuu jo, kun nuo rappuset nousee tänne ylös, niin jos ihan ylös asti menee, niin joutuu puolessa välissä vähän huilia ja sitten jatkaa matkaa. Ja siitäkin on jo olemassa käypähoipohoito suosituksessa, että pitäisi lähteä lääkäriin heti. No mä kävin lääkärissä, niin ei siellä. No sydänfilmissä ei ollut mitään. En mä tiedä sitten, että mikä se on, mutta ja nyt verikoe on sitten vielä, että tässä on jotain. Mutta sitten tuosta syöpähommasta sen verran, että nyt viime mittausten mukaan niin PSA-arvot on tippunut niin alas, että oli joku 0,17. Mä lueskelin muuten sellaista juttua, että mä en kehtaaks tällaista sanoa sä, että kyllä mä kehtaan sanoa vaikka mitään. Niin. Siemen syöksyn jälkeen PSA-arvot on kohoillaan, eli runkkareilla on arvot korkeat. No joo, leikki sikseen, mutta mä en tiedä miten se sitten vaikuttaa. Niin, totakin on mietitty, että onks hyvä muuten, kun sanottiin tukosta, että ottaa tuosta verenohennuslääkettä varmuuden vuoksi. Koska mä oon huomannut, että tämän kun ottaa, niin se auttaa kummasti. Se auttaa kummasti tuo verenohennuslääke. Toki se sitten tekee sen, että kun pienki haava tulee, niin verikokeessakin kun käy, niin se on niinku sädehoidon jälkioireet, joo, mutta kyllä noin pitää tutkia. Katsotaan nyt, miten tämä elämä tässä lähtee menemään tuon hormoninkaan. Sitähän nyt vuosi pitäisi vetää. Ja siinähän on nyt sitten semmoinen haittavaikutus, että se vaikuttaa noihin sokereihin sun muihin. Mutta tällaisen väliaikatiedotuksen mä nyt teille kerroin, että katsotaan, mitä tässä mennään. Ja sen takia mä ihan joka päivä mitään isompia videoita oikein jaksanut tehdä. Nyt mä ajattelin, että mä teen tässä jonkunnäköisen väliaikatiedotuksen ihmisille, mutta vettä on tietysti juotu ja en tiedä, koita syödä kevyesti. Toi on hyvä ohje, mutta kun ei se käytännössä, se on vaan se ruoka niin kallista. Sitä paskaa saa niin halvalla tuolta. Paskaa saa niin halvalla, just sitä hiilaripaskaa saa aika mukavasti tuolta kaupasta ja sitten ei ole varaa. Pitäisi hiilarit jättää kokonaan pois. Mutta hei, tällaisia juttuja tässä nyt menee ja vai kunhan mä nyt jossain kohtaa jaksan, niin mä tempasen koko epikriisit julkisuuteen. Voi olla, että pistän ne sitten tonne jäsenpuolelle, mutta on tää nyt vähän tällaista, että katsotaan nyt. Toivotaan parasta, pelättää pahinta ja kukaanhan täällä ei ole jäänyt ikuisiksi ajoiksi olemaan. Sekin on semmoinen valitettava tosiasia, että
nekin, ketkä tässä ilakoi jossain kohtaa tätä tilannetta, niin kyllä niille se samalla tavalla niille tulee viikateukko ennemmin tai myöhemmin. Että sitä on ihan turha funtsia. Ja näin poispäin. Kiitoksia hei kaikille, ketkä olette ollut tukena tässä hommasta. On ollut oikeasti aika rankkaa. Ja tota, niin tässä on vielä semmonenkin homma, että mähän rupesin näkemään painajaisia sitten tuossa sädehoitojen aikana. Siis mä monta kertaa heräsin yössä siihen tuskahikin päässä, että tota, makaat siinä sädehoitokoneessa ja sit se lähtee niin kuin menee alaspäin ja sit sä ootkin arkun kantta hakkaamassa auki ja sieltä möyrimässä ylös, että kyllä tämä kyllä vähän hymyilyttää, mutta ei se ole silloin ihan mikään kiva juttu. Katsellaan. Kyllä tämä tästä vielä kulkaas. Johku suuntaan muuttuu. Se minne suuntaan muuttuu, niin se on sitten toinen juttu. Jees, ei muuta kuin hei, ei muuta kuin tota, niin en tiedä. Mutta tota, toivotaan nyt mitä parasta joulua kaikille ja varmaan jouluna kyllä vielä, jos hyvin menee, niin ehkä me jonkunnäköistä tota videoa sitten toimitellaan ja ainakin joku livepätkä sitten tulee tupsahtaa jossain kohtaa tai sitten tulee editoitu pätkä, mutta katsotaan nyt mitä tästä tuleman pitää. Hyvät joulut kaikille ja uudet vuodet. Uudeksi vuodeksi olisi muuten lähetystä suunnitteilla. Kai sitä pitäisi vähän testatakin tuota kenttää vielä. Niin, lääkäri antoi muuten luvan juoda viinaa. Tota vaan, ei enää haittaa mihinkään. Sädehoitojaksollahan mä en ottanut edes yhtä kaljaa. Olisi kyllä tarjoiltu, mutta katsotaan nyt sitten, mitä tästä tuleman pitää. Täytyisi varmaan sinne sydämen rasitustestiinkin vielä tässä vongata, että pääsisi ottaa. Hei, pidetään lippua korkealla ja niin, se oli muuten jännä juttu joskus, kun viinaa otti, niin ei ollut tällaisia ongelmia. Paitsi yhden ainoan kerran tuolla alastudiossa olin tekemässä lähetystä, niin me jouduin lähteä sairaalaan. Tuli semmoinen, niin kuin jalkaan tuli semmoinen kauhea, niin kuin semmoinen paineen tunne. Ja sitten se alkoi särkemään. Sieltä varmaan meni veritulppa, mutta se ei näkynyt missään. Ja sitten meni siitä kohtaa vähän aikaa niin kuin eteenpäin. Mä lähdin auton ajamaan, niin mulla rupesi niin kuin silmissä sumenemaan. Mä löin auton parkkiin suosiolle. Sitten alkoi kihelmöimään tuolla takaraivossa semmoinen helvetin niin kuin tunnoton olo tuli siihen. Sitten mä pyyhkäsinkin siinä ambulanssilla sitten sairaalaan ja vielä kun mä olin sairaalaan mennyt, niin oli semmoinen pönttöolo. Sitten se meni yksi-kaksi yllättäen ohi. Riikka, hei, se litran pullo pitää olla. Ei pienet konjakit riitä mihinkään. Jaksaa kävellä muuten sitten kuumalla sepelilläkin paremmin, kun on vedetty olan takaa. Ja osataan olla niinku sellaisia hellyyttäviä ja rakkauden himosia näköjään ja näin. Kyllä mä sanon, että viina on viisaste juoma, mutta joskus vähän lipsahtaa. Mutta siinä onkin se vitsi, että kun mistään ei löytynyt yhtään mitään, mä kävin silloin sairaalassa, mä olin seurannassa 6 tuntia, mun olisi pitänyt siellä makoilla pitkän aikaa, mä sanoin, että ei kyllä nyt riitti makoilut, mä oon ihan normaalis kunnossa. Ja sitten varsinkin, kun lääkäri kävi siellä, että ei me löydetä mitään, että ei ole mitään vikaa, niin en mä jaksanut sitten jäädä siihen oikeasti oottelemaan. Mutta semmoinen oikein tuskainen tunne tuli tuohon vasempaan jalkaan ja vaikka kuinka yritti siirrellä sitä eri kohtiin, niin
sama jatku, homma jatku. Joku väitti, että se olisi tiakohtaus, mutta siitäkään ei löytynyt mitään todistetta. Mä veikkaan, että se on ollut veritulpan alku tai joku pikkunen. Mutta siitäkään ei löytynyt mitään. Sydänfilmissä ei näkynyt mitään, missään ei näkynyt yhtään mitään, mutta tuommoinen ihme oire tuli. Ja auto jäi juposillan alle ja ambulanssille mentiin siitä. Joo, toikin on muuten ihan totta, että paniikkikohtaus. Mutta en mä usko, mullahan on ollut paniikkihäiriö ja onkin diagnisoitu. Se oli muuten siitä mielenkiintoinen lähetys, että mä en ollut kännissä. Silloin oli tilanne se, että mä lähdin omalla autolla tuosta vetää sitten tuonne sairaalaan. Mä oon monta kertaa muuten mennyt omalla autolla sairaalaan silleen, että mä oon päässyt suoraan leikkaussaliin. Niin kuin. Yksi oli kiveksen kiertymä ja yksi oli kihti. Mulla oli jalka ihan muodoton pallo. Ja sitten toinen oli kiveksen kiertymä ja kummallakin kerralla mä ajoin suoraan päivystyksen pääovelle eteen ja löin vahtimestarin avaimen kouraa, että siirtäkää jonnekin, kiitos. Koska ei ollut aikaa jäädä ottelemaan mitään helvetin ambulansseja. Nopeammin pääsi. Täältä Jumalan selän takaa, kun lähdetään, niin ei välttämättä kerkeä ambulanssilla nopeammin perille. Ainakin turvallisemmin. Mutta tällaista tämä on. Ei sitä tiedä. Kyllä mä paniikkikohtausin tiedän, se voi jopa taju vielä. Että kyllä se kaikkihan on mahdollista. Mutta jälkikäteen ei kyllä selvinnyt mitään sellaista erikoista tietoa. Että onhan tässä ollut jo, se oli 2012 muuten se juttu, mistä mä puhuin. Silloin oli lähetyspäivä tuolta kakkostudiolta ja siitäkin jotenkin selvittiin. Hei, hyvät joulut ja uudet vuodet ja näin, niin kyllä se tästä toivottavasti vielä jonkunlaiseksi muuttuu. Kunhan nyt ei ihan niin kuin miksikään vihannekseksi niin kuin muuttuisi. Sitten pitäisi viimeisillä voimilla varmaan jonkunnäköinen ratkaisu tehdä. Tai mistä sitä tietää, miten kiva asia. Ei sitä koskaan tiedä. Aika monethan vaan hymyilee ja nauriskelee. Onko se sitten hyvä olo sitten päässä jatkuvasti? En tiedä. Nämä on näitä elämään suurimpia asioita, mitä tulee pohdiskeltua. Hei, mukavaa joulua ja uutta vuotta ja palataan astialle. Hei hei. Ilmaisia kinkkuja on jaossa täällä. Ilmaista kinkkua jaetaan. Käydäänpäs katsomassa, onko täällä edes parkkipaikkaa. Astu sisään ilmaisten kinkkujen maailmaan. Missä ne nyt tuolla? Ne on tuolla takana. Täällä on vähän jäänyt. No tossa on paikka, mennä äkkiä tohon noin. Ei kai me tonne lähde. Tää. No miks sä voi? Tuol on toi piste. No mene, mä kuvaan sun. En mielen. Mä en kyllä lähde jonottelemaan täällä. Hyvin on sanakin. No onko mä ajattu? No ei, mene sä. En mielen. En mä tiedä. Ilmasta kinkku. Onhan tää, no onhan se monen kympin kinkku. Ei näe. Mistä se tulee? Ei näe. Semmosta. On tää hienoa tää meininki. Mä kävin tossa ensin, olin yhteydessä tonne syöpäpoliin ja
sitten sanottiin, että sieltä pitää olla yhteydessä sitten tonne akuuttiin. Ja sitten meet akuuttiin ja sieltä sanotaan, että pitää mennä omaan terveyskeskukseen. Ja nyt mä oon menossa sitten terveyskeskukseen ja lähinnä ja paitakin on väärtepäin. Ja no, ei sitä enää. Vanhukset ei osaa laittaa paitoja oikein, tai kyllähän se tiedossa. Niin eikä tarvitse pestä, kun se vaihtaa aina toistepäin. Niin mä sukatkin vaihat ja näin. Harmi, ettei kenkiä voi kääntää nurinna, niin taas on käsipuuduksissa. Onko viimeiset hetket menossa vai tuleeko pallon laajennus vai mikä? Mä vähän pahoin pelkään, että täällä on joku tukos tulossa. Mut tällaista tää on pallottamista luukulta toiselle. Se pitäis vaan oikeesti pistää. Mitä sitten tietää nämä hommat, että osais vaatii. Mut sit taas toisaalta, jos se on tosta, jos se on toi sädehoidon homma, että se on aiheuttanut tän, tai tää on joku sivuerä, niin sitten periaatteessa sen pitäisi sen sädehoito-osaston hoitaa sitä hommaa. Että tota, jos te sairastutte ihmiset silleen, että te ette itse pysty mitään asioita vaikuttamaan, niin se on sitten Herran haltuun. Sitten se homma. Näin mä oikeasti oletan. On tää kyllä. Se on, kun tulee numeroita viisariin, niin tälleenhän siinä käy. Se on kuulkaas muuten se vihanneksena olo sitten muuten tosi kallista tuolla osastolla, että se tulee vielä kalliimmaksi kuin nämä hoidot. Yksi lääkä. Kato, miten kaunis auto oli. Oli hieno. En ole ikinä nähnyt noin hienoa. Pitäisikö oikein pysähtyä kuvaamaan vielä vaikka se oli vielä tämän sanan värinä. Se oli niin tämän oli. Ajetaan hiljempaa, että päästään nauttimaan siitä. Kyllä oli niin ihana. Onkohan siellä onnellinen kuljettaja kulkee jonnekin päin? Väyrysen kuski on aina maailman onnellisin. Niin. Mutta onnellisin kuin Suomen kanssa. Niin, kyllä. Toivottavasti se ei käänny. Sehän voi käänny. Olisikohan se myynnissä? En. 10 000 kun tarjoat niin heti käteen. Kun olisi lottovoitto, niin voisi mennä lämättää. Ainakin sen arvona. Se käänny tosta. On se muuten oikeesti aika kaunis auto tollaan väylällä. Heti kiinnitti huomioon. Joo. Heti huomasi, että siinä menee rahamiehiä. Kerkesit jo kattoo keulan viivaa. En ehtinyt kattoo monta viivaa. Mut nyt lähdetään terveyskeskukseen. Tää on nyt toinen kerta. Mä eilen laitoin Kelalle hakemuksen, että tota, jos tää ralli jatkuu samanlaisena kuin mitä se nyt on ollut loppuvuonna, niin sehän tulee se 300 katto täyteen aika liukkaasti. Pääsis nyt vaan eroon. Kaikista helpointa elämää olisi, kun ei tarvitsisi ton Kelankaan edellä ollenkaan. Tai ylipäätään minkäänkaan. Pitäis työpaikka löytyy. Eihän tässä enää näillä kunnolla mitään työpaikkoja löydetä, mutta tota, tää kyllä tässä jotain vielä. Työnjohtaja sinnekin Antemin konsultointifirmaa. Paitsi, että en mä niitäkään niitä nykyaikaisia juttuja, kun on kaikki palut ja sun muut, niin pitäis käydä vähän opiskelemassa, niin sitten tietäis nekin hommat. Ei kai ne sen kummosempii oo menneen tullen. Ai ai. On tää elämä tällaista. Lähetään tonne. Mastolan terveyskeskukseen nyt sitten. Kiire vastaan nyt on. Tää on oikeesti paskaan käteen tää homma, että pitää tälleen krakata. Joku syyhän tohon käden puutumiselle on. Se on nyt kiihtynyt ja sitten tällainen yleinen voimattomuus ja sun muuta, niin kyllähän tää nyt jo
kyllähän tää nyt jo vähän niinku kielii jostain. Mistä se sitten kielii, niin en tiiä. Tää on kun oikeesti vaatimat pitää vaatii, niin tää on kans oikeesti aika, sanotaan suoraan, että aunuksestahan tää on tää. Suolausta vähennetty. Lopettakaa se suolaaminen, niin sekin olisi fiksumpaa. Ei varmaan minun elinaikana ei sitä ihmettä tulla näkemään. Kerkeis nyt sen kolmannen maailmansodan kattelemaan kumminkin. Sekin on se paljon. Kun sehän tässä nyt on tuloillaan. Tyhmä täytyy olla, jos ei sitä juttua näe. Ai ai. Näin se vaan menee. Kukkuu. Pitäisköhän sulle edunvalvontavaltakirjan vai? Joo. Mitäs muuten meinaan tonne sisällä, ne ei jää tänne autoon. Minkäkäänlaiset taukit tuottiin? Ei siellä mitään tauttiin saa. Pitäis olla semmonen sukellus. Hyppi puppa. Ajattele, jos sä saat sellasen niinku kokoomustaudin, sit sä liityt kokoomukseen. Saat sellaisen taudin, että köyhät kyykkyn, aina hajota sitä. Se auttaa sinut monesta. Missä tähän mun avattu? Monesta pulasta, en tiedä. No niin, nyt mä kävin verikokeessa ja nyt mä ottelen sit lääkärille vielä tässä. Nonni, nyt se sitten soitetaan verikokeen tulokset. Onks tässä nyt joku sydänkohtaus tulossa vai ei? Niin se nyt on sydänkohtauksen paikka muuttokentä todella. Niin, en mä tiedä mikä tää juttu on. No, kai se jotenkin selkenee. Onpas hieno keitin. Pavuista tekee siellä. Rakkaudella hieroo tällainen kahviautomaat täällä tätä kahvia. Ai ai. Otit sä nyt jonkun maitosekoituksen? Onko toi kahvi? Toivottavasti se on. On se surullista, kun se levyosastokin on siitä lähtenyt ja ei pääse enää lihatiskillekään. Hyvin on purentunut jo. Anttila. Voi, Anne varmaan on. Hyvin on lähtenyt Anttila kävelemään. Siinä lähtee kappale kauneinta Anttilaa. Aika nopeeta toimintaa se täytyy kyllä todeta, ettei tässä kauaa nokka tuhise näköjään. Pääsy kielletty. No, siinähän on aitaa jätetty sen takia noin lokoset, että siihen pääsee kiipeämään, jos sieltä vaikka löytyis kulta-aarne. Minne se menee? Täältä olisi löytynyt vielä vaikka kuinka paljon hyvää. Nyt se on se sähkökeskuskin pistetty palasit, mitä mä kattelin. Harmittaa kyllä suuresti. Alakertaa ei päässyt tutkimaan. No olisiko siellä mitään tutkittavaa, se on. Pannuhuone. Olis kiva nähdä, onko täällä miten iso pannuhuone ollut. Miten iso pannuhuone oli täällä olemassa. Katsotaas miten se siitä lähtee. Mitä tää ottaa tästä? Millä noit betoneet laittaa? Oh, kyllähän tossa oma hommassa on jo. Kyllä se vaan menee nopeasti maan tasalle. Siinä se menee vuoden 70. Laatubetonia menee. Silloin tehtiin talotkin kunnolla, niin nyt sitä pistetään hajalle. Sellaista se on. Tilalle tulee joku uusi tehdas, mikä tai rakennus, mikä
todennäköisesti ei pääse tähän ikään edes, mitä nyt tämä on päässyt. Ja tämähän olisi toiminut vielä pitkän aikaa. Tällaista tämä on. Tällaista tämä on. Tällaista tämä on. Vettä vähän sen, ettei pölisi paljon. Kyllä se varmaan tällä viikolla on tää osa tästä jo matalana, luulisin. Niin mä olettaisin, että tää menee aika nopeasti tästä. Lääkäri soitti justiinsa ja mitään niinku sellaisia arvoja ei oo, mikä viittaisi sydänkohtaukseen, mutta sydänlihaksen tulehtumista, niin ne arvot tulee vasta joku päivä tossa. Tutkitaan tilannetta.